Sanoisin, että Kepillä työskentely on omasta mielestäni ollut joustavaa, mielenkiintoista ja erittäin vaihtelevaa. Työnantajalta löytyy itse asiassa hyvinkin paljon joustavuutta näihin varsinkin omiin työtehtävien suhteen ja myöskin töiden vapaa-ajan suhteen, että joustavuutta löytyy myös siihen vapaa-ajan elämäänkin. Täytyy kyllä sanoa, että jokainen työpäivä on ollut tähän mennessä erilainen. Pienempiä ja isompia variaatioita tulee koko ajan. Omiin työtehtäviin sisältyy hyvin paljon kyllä tällaista toimistotyöskentelyä, mutta sitten myös hyvin paljon tätä kentällä oloa ja sitten ihan niin kuin henkilöstön koulutuksia ja vierailijoiden vastaanottoa ja näiden sitten koulutuksia ja sopimusneuvotteluita ja tarjouksia. Mitä näitä nyt onkaan, hyvin paljon, hyvin monipuolista hommaa, että vähän laidasta laitaa. Tässä niin kuin on omassa tehtävässä, kun on kuitenkin tämä ympäristö, turvallisuus ja terveys, niin siihen sisältyy hyvin monta eri aspektia. Ja näihin sitten pitää osata kaikkiin vastatakin. Työnantaja on myös hyvin tällainen avoin näissä koulutusasioissa muutenkin, että olen päässyt reissamaan ympäri Suomea erinäisissä koulutuksissa ja itse asiassa jopa ulkomaillakin, että ei rajoitu pelkästään Suomen rajojen sisäpuolelle. Merkityksellisintä on ehkä se vaikutusmahdollisuudet. Ja sillä tarkoitan niin kuin kahta eri asiaa. Eli pääsee vaikuttamaan omaa työhön ja myös pääsee vaikuttamaan sitten omalla työllään tähän itse työpaikkaankin. Alun perin kun tänne Kepille tulin, en itse asiassa ollut missään tekemisissä esimerkiksi jätehuollon kanssa, mutta koska itse halusin olla tässä mukana, niin pääsinkin siihen mukaan. Ja tätä kautta pystyin sitten vaikuttamaan yritykseen suurestikin, esimerkiksi ottamalla uusia kierrätettäviä jätejakeita, joita me nyt kierrätämmekin ahkerasti. Ja kiitokset siitä meidän omalle väelle. Ja kiitokset siitä myös meidän yritykselle, joka mahdollisti tämän. Se, miten minä päädyin Kokkolaan, on itse asiassa aika hauska ja aika lyhytkin tarina itse asiassa. Ensimmäisen kerran, kun kävin Kokkolassa, kävin työhaastattelussa. Ja toisen kerran, kun kävin Kokkolassa, muutin jo tänne. Eli se mentiin käytännössä 0-100 yhdellä kertaa. Tai no, kahdella. Kokkolassa on tällainen vanhan kaupungin tunnelma, jossa kaikki on oikeastaan aika lähellä. Harrastusmahdollisuudet täällä Kokkolassakin ovat hyvät. Aikoinaan Lappeenrannassa harrastin karatea ja pystyin jatkamaan sitä täällä Kokkolassa ihan hyvinkin. Ja tämän harrastuksen kautta olen löytänyt itse asiassa täältä Kokkolastakin kavereita. Liikenneyhteydet Kokkolastakin ovat itse asiassa ällistyttävän hyvät. Olemme yhden suurimmista rautatieväylistä varrella, josta pääsee sitten erittäin helposti etelään ja myös pohjoiseen.